No hei, mä oon Tiina Rovaniemeltä ja semmonen todistus tässä olisi kerrottavana, että kun lähdettiin tuonne Juudean erämaahan päiväretkelle ja sinne Daavidin lähteelle, siellä oltiin ryhmänä ja saatiin opetusta ja näin poispäin, niin siinä tuli niin kuin tämmönen kiinalainen nuori poika, miehen alku, siihen pyörimään, siihen lähteelle ja kattelin, että hän oli hyvin tutkiva siinä ja mietiskeli itsekseen asioita ja sitten mä niin kuin rohkaistuin pyytämään, että voinko rukoilla englanniksi hänen puolestaan, että haluaako hän, että voisin rukoilla ja että aloitan englannilla ja sitten kieli muuttuu Kiinan kieleksi. Herra antanut mulle Kiinan kielet Pyhässä Hengessä ja että testataan, että mitä tapahtuu, että puhunko puuta heinää vai ihan oikeeta Kiinaa. Ja niin minä sitten aloitin puhumaan kieliä siinä Kiinaa ja sydämelle tuli vahvasti niin kuin ne kielet ja puhuin siinä jonkun aikaa sitten ja sitten niin kauan aikaa kuin henki antoi ja sitten vaan sanoin, että amen ja sitten kun tilanne oli ohi, niin kysyttiin, että ymmärsikö hän, että mitä minä kerroin ja puhuin ja rukoilin, niin hän vastasi aivan täydellistä mandariinia Kiina, että missä minä olen opiskellut ja en ole opiskellut, että tämä on tullut Herralta tämä lahje, että rukoilen aina kun on tilanne sellainen, että voin sitä käyttää, niin tämä toimii. Ja hän sitten kertoi, että mitä mä olin siinä rukoillut, niin olin Jumalan rakkaudesta puhunut hänelle ja sitten lopuksi tuli se Herran siunaus Kiinan kielellä hänelle. Ja hän oli hyvin hämmästynyt, että minä suomalaisena puhun hänen äidinkieltään ja se oli niinkö minulle vahvistus ja hänelle myös ihme, että varmasti täällä Israelin matkalla, että miten Herra johdattaa meitä kaikkia, kun me rukoille kuljetaan. Ja tämä on minun todistus tältä matkalta. Kiitos.